Joo, tässä sitä on pärpäytelty. Tässä lähti pensas aronia jonkin verran mutkalle. Eli leikattiin ja siinä meni sireeni nurin ja odotellaan tässä. Pitäisi tulla pari apuriiviä. Niin sanotusti vähän leikkelee. Mutta jatketaan hommia. Talonmiespalvelu@gmail.com. Aurinkoinen päivä, intiaani kesäpaita hiessä. Olisi tuolla ollut vaihtopaitakin, mutta mennään nyt. Pannaan kuivapaita vasta kun homma on ohitte, niin ei me auton penkkinä liian. Käteisellä edetään kohteessa kotitalousvähennyskuitti tilaus sähköpostiin ja homma jatkuu. Tehdään hissun kissu. Nämä on aina vähän haasteellisia, kun on monta vuotta välissä, ettei ole leikattu, niin tulee äkkiä. Tässäkin on tosiaan aika paksu tämä pensasaita, että tätä on, yrittää niin kuin nurinpäin tätä leikata, niin tämä on ollut niin kuin T-muodossa nyt nämä oksistot tänne, että alhaalta vähempi ja tämä lehde kaatuu niin kuin tosiaan T-kirjain molempiin suuntiin ja sitten kun tulee lunta, niin ne leviää vielä enempi. Toki siellä sitten mahdollisesti linnuillekin pesää, mutta eiköhän täällä ole isoja puita, missä on paremmat linnunpesät. All right, jatketaan. Tässä tämä luotettava kalusto, mitä uittokalusteista on hommattu, niin toimii näissä kohteissa. Kaunista kesää, kaunista intiaanisyksyä. Se on moro. Talonmiespalvelu Tampere kiittää. Yhteydenotot sähköpostilla ensisijassa talonmiespalvelu@gmail.com.